Olen nyt Henningsvöörin satamassa. Paikkaa tätä Henningsvööriä nimitetään aika myöskin joskus nimellä Norjan Venetsia. Ja hiemanhan siitä on viitteitä, kun katselee tässä näitä ympäristöä. Veden päälle tännekin on aika paljon rakennettu. Olemme tällaisen vuonon rannalla, kauniin vuonon rannalla, jossa on todella paljon veneitä. Vuonna jatkuu tuonne eteenpäin, minne asti jatkuneekaan. Ja talojen edessä on usein vene. Varmaan todellakin kalastus on tämän alueen yksi pääelinkeinoista turismin lisäksi. Todella kaunis sää, aurinko paistaa kauniisti ja ei mitenkään kylmä ilmakaan kaiken kaikkiaan.